Okei, sit mä otan naisen. Terve. Moi äijät. Joten tänään mä päätin kokeilla vähän. Meillä on ES-värinet. Taas piti tehdä jotain tällaista tyhmää. Jack Norris ja Mikael pelaavat. Mä päätin tehdä tällaista itse tehtyä Creeperin tappaja. Ei kun tehtävä. No ihan sama mikä onkaan, mut kuitenkin. Tänne näin. Mä katson tää YouTubesta, niin tänne piti heittää tänne piti heittää sokeriruoho. Sitten vain piti odottaa. Ja sit niinku tulis räjähdys. Tän pitäis avata kohta. No niin, nyt se aukeni. Mä olin just menossa laittaa lisää. Näyttää logio, kun on jättänyt ovet. Päätetään, kummasta mennään. Mennään täältä. Oi! Mitä tapahtuu? Mikäs tän tarkoitus on? Kai pitää mennä sinne. Mitä sitä saa pitää tehdä? Okei. Oho. Tänne piti mennä. Nyt tää helkkari siellä oli. Oho. Äiti. Voi ne perse. Tää onkin haastava tää. Palataan me hetken kuluttua. Me koitetaan päästä tää pois. Noniin. Päästiin hermesistä. Me pitää tehdä tavaroisesti. Ui! Iso! Mikä tässä on? Täällä on lisää vähän. Mä tiedän. Mikäs tän tarkoitus? Pitäisikö näitten jotenkin räjähtää? Tässä nyt ei saisi. Katsotaan venää. Tästä saa varmaan jonkun jutun. Tää pitää varmaan... Ai! Mikäs tää on? Au! Ja siinä piti olla joku ilotollitus varmaan. Tää vittu. Mitä vitsiä? Täälläkin menee kaikki paskaksi. Täällä on tällainen siis. Mene sinne koloon. Sit sä voit olla siellä. Joo, men! Kun tää on niin hankalaa. Miten se Jack Norris voisi tehdä ton noin vaikeaksi? No niin. No niin, se jää. Oi! Mikäs tää on? 60 plus 7 minus 2 on 8. Ei. Jup. Mitäköhän näistä tapahtuu? Aha, sinne meni joku paskaksi. Pitääks näihin kaikki heittää? Eiku hetkinen, kun vastaus on oikein, niin silloin heitetään vai? Yeah! Ja bebe. Joo. Täällä ei välttämättä kaikki enää, koska tää... Karkka. Mikä oikein? Mikäs tää on? You must find the lever. No voi perse. Just mä kävin kokeilemaan sitä leveriä. Oliko se? Just tuolla ei. Tää.
Go to up. Mä paussaan. Oho, tää ei oo paussi vielä. Moi! Vittu, kun tää ei mene paussi. No ihan sama. Ollaan jo ylhäällä. No, siinä oli heti redstone. Dispenseri. Mikäs näiden tehtävä olisi? Mitä? Okei. Kuinka ampuu 2 kertaa? Onkohan tästä tarkoitus tehdä jotenkin näin? Ei ne osu suhun millään ne nuolet. Ei kun ne osuu kyllä, mutta siis ne ei tehoa jotenkin. Mitäkö? Nyt älä. Ai niin, tässä oli tää. Tää oli finaali. Final kilkani. Kill the duck. Vaikka tässä nyt kielletäänkin hakkaamasta blokkeja, mutta piti tappaa. Sinne meni, mennä sinne. Miten? Ei! Ei! No niin. Onneksi tää ei oo kreatiivi. Oi, mä läpästin. Oi. Tikididididi.